Hyvää iltaa. Tänään, tosiaan kun tällä viikolla ei ole pahemmin ehtinyt tehdä striimiä, niin kuten lupasin yhdessä aikaisemmassa striimissä, jonka olette kenties nähneet tai ette, niin minä aion näyttää kaiken, mikä liittyy itselläni lennon suunnitteluun ja kaikkeen, mikä liittyy siihen, että mitä mä teen ennen itse striimiä ja itse lentoa, koska siinä on paljon sellaisia asioita, joita ei välttämättä tiedä, jos ei ole erikseen tutustunut, ja myöskin tämä voi olla hyvä resurssi niille, jotka eivät välttämättä tunne omaa, tai siis tunne sen enempää lentosuunnittelua ja sitä, että miten näiden asioiden kanssa edetään ja miten saadaan oma simulaatiokokemuksensa menemään se yksi askel eteenpäin sillä, että käyttää aikaa kunnolliseen ja enemmän tai vähemmän realistiseen lentosuunnitteluun. Mun metodeihin liittyy pieni määrä rahaa 10 kuussa, mutta mä aion näyttää myös vaihtoehtoiset tavat, jolloin pääsee hyvin lähelle tätä ihan panostamatta siihen mitään. Itselläni tosiaan, kun mä maksan 10 kuussa siitä, että mä saan tuoreimmat navigaatiopäivitykset, niin se tarkoittaa sitä, että mä saan esimerkiksi mä saan kaikkein uusimmat navigaatiotietokannat Navigraphista, ja nämä on ne samat navigaatiodatat, mitä käyttää kaupalliset ja oikeastaan kaikki, jotka tekee minkäänlaista lentämistä. Ja tämän saa, ja nämä saa sitten pidettyä ajantasalla tällaisena yhtenäisenä pakettina, eli mulla on FS10, Flight Sim Commander, jonka mä itse asiassa olen just poistanut, ja XFMCnkin mä oon poistanut, mutta ne ei ole hävinnyt täältä, ja hetkinen, X373FMC on mulla sellaistakaan, mutta kuitenkin täällä löytyy kaikkia, X-Plane myöskin sisäisesti käyttää näitä samoja myös. FSX ei päivitä omaa navigaatiodataansa mitenkään, vaan sen takia se sitten päivittyy ihan vaan näiden lisäosakoneiden lentotietokoneessa. Mutta tosiaan sekin on suhteellisen vapaaehtoista. Miten mä päätän, minkä lennon mä haluan tehdä? Mulla se lähtee siitä, että mä etsin sille päivälle, jos vaikka oletetaan, nyt on 14. päivä, mä haluan yli huomenna lentää jonkun lennon, mä otan 16. päivä. Ja usein se lähtee ihan sillä, että mä mietin, että mistä mä haluaisin lähteä, ja mikäkään olisi sellainen sopiva mittainen lento. Yleensä, jos mä teen striimiä, niin mä etin sellaisia 1,5 tunnin etappeja, jotka tarkoittaa vähän vajaata tuntia ilmassa ja siihen pre-flight ja kaikki muut, niin sitten tulee semmoinen 2,5 tunnin striimi. Joten voidaan vaikka katsoa EFHK, joka on Helsinki-Vantaa, ja voidaan ottaa Departures. Te näette kaikki nämä osoitteet tossa, jos katsotte 10-80, mutta mä myöskin voin laittaa ne tonne codesharet pois, koska sitten se näyttää vaan itse lennot, mutta tosiaan mä voin laittaa ne myös kommentteihin, että esimerkiksi mikä olisi sellainen Oulu? Täältä näkee sitten kaikki, okei. Finnair 365 Helsingistä Ouluun lennetään Embraer 190:llä, kestää 1 tunti 5 minuuttia. Okei, se voisi olla ihan hyvin yksi lento. Tai sitten jos mä haluan lentää jossain eksoottisemmassa paikassa, mä laitan airportiksi vaikkapa HKT, joka on Phuket International Thaimaassa. Ja sieltä tulee aika erilaisia. Phuketista Singaporeen. Kauan kestää? Silkeer 753 lennetään. 737 kestää 1 tunti 45 minuuttia. Varsin potentiaalinen. Mutta mä ajattelin, kun nyt tehdään teoreettista lentoa, niin tehdään semmoinen lento, mitä mä en tosielämässä koskaan oikein tekisi. Ainakaan striiminä, koska mä en mitenkään pystyisi puhumaan niin kauan, niin otetaan JFK, eli John F. Kennedystä New Yorkista LAXiin, mikä on varsin
lentää. Täällä tosiaan voi etsiä lentonumeron mukaan, lentokentän mukaan tai reitin mukaan. 14. päivä, eikö me haluttiin 16. päivä, show coaches, ei. Ja me voidaan katsoa kaikki, mitä lentämme. Sovitaan, että me halutaan lentää Deltalla. Tai me halutaan löytää joku lentokone, jolla mä haluan lentää. Vaikka jos mä haluan lentää tämän triplalla, niin avataan pari lentoa ja katsotaan, mitä kalustoa ne käyttää. Tuo on 767. Mulla ei ole itse asiassa minkäänlaista mallinnusta 767, mä en voisi lentää tätä kauhean realistisesti. 321 se mulla on, mutta kuten huomattu, duration 6 tuntia 40 minuuttia. Tää ei ole ihan potentiaalinen striimi. Ja 320. Okei, lähdetään siitä, että vaikka ollaan Virgin America 320. Elikkä me ollaan VX-409. Tässä vaiheessa, kun mä oon tehnyt sen päätöksen, niin mä avaan simbrief.comin Virtual Dispatching Solutions. Ja tämän resurssin, kun mä löysin, niin se on avannut ihan uudet mahdollisuudet, koska tää tekee virtuaalisen lentosuunnitelman sulle. Tää myöskin toimii, koska mä maksan niistä uusimmista lentonavigaatiosydämeistä, niin tämä myöskin ottaa käyttöön ne kaikkien uusimmat navigaatiot. Olennaista on se, että sun kone ja sun lentosuunnittelujärjestelmä olisi synkassa, ne käyttäisi samaa airakkia. Airak taitaa olla air, joku cycle, eli niin kun kuukauden välein noi vaihtuu, noi, tai päivittyy. Ilmaiset on tosiaan yleensä vuoden takaa, ja se on ihan okei, sun ei tarvitse maksaa niistä. Ne luultavasti toimii ihan hyvin, mutta jos sä ostat lisäosakoneita, niin ne tulee tasan sen airakin kanssa, mikä sattui silloin olemaan voimassa. Joten näihin voi myös ostaa kertapäivityksen. Kertapäivitys riittää siihen, että sä saat kaiken vaan samaan synkkaan ja sit sä voit mennä sillä airakilla virtuaalisesti ihan niin kauan kuin sä haluat. Periaatteessa näitä ei tarvitse päivittää. Mä oon päivittänyt niitä, mutta tosiaan onnistuu ihan ilmankin. Mutta joo, otetaan create new flight. Me ollaan Virgin America, eli VX. Meidän flight numero oli 409. Ja meidän koodit on KJFK ja KLAX. Ja jos ei tiedä, mitkä ne on, niin ainoa mikä Flight Statsissa on huono puoli on se, että se näyttää nämä jenkkikoodit. Mutta jos sä meet tänne, avaat tämän lentokentän tiedon, niin täältä tulee ICAO-koodi, jota käytetään niin Simbriefissä kuin yleensä lentokoneiden navigaatiosysteemitkin. Ja jenkit on siitä helppo, että se on aina se sama, mutta siinä on vaan K edessä. Sitten taas maailmalla se muuttuu ihan täysin, että esimerkiksi Helsinki-Vantaa on jenkkikoodin, eli IATA-koodin mukaan se on HEL, H-E-L, mutta ICAO-koodi on EFHK, eli niillä ei ole mitään tekemistä enää toistensa kanssa, mutta jenkeissä se on siitä helppo, että se on ihan sillä selvä. Ja alternaten se valitsee automaattisesti, sitten vaan valitaan, että millainen kone se on, se oli 320, ja se miettii sulle departure runway, arrival runway, se miettii etukäteen, eli mitkä on. Sitten täällä voi valita, haluatko kiloina painot vai imperialinisina mittoina, ja koska me lennetään Airbusia, niin Airbus käyttää kiloja. Jos me lennetään Boeingia, ne käyttää LBS:ää. Sitten täältä saa erilaisia layoutteja. Ja näitä kannattaa vaan kokeilla, että mikä on semmoinen, mikä antaa sen kaiken datan. Niissä kaikissa on ihan samat tiedot, mutta missä ne on semmoisessa muodossa, mistä itse tykkään. Mä tykkään KLM-moodista, kun mä oon kokeillut niitä. Sitten se antaa erilaisia reittivaihtoehtoja. Ja tämä esimerkiksi ei anna ollenkaan SIDiä, joten otetaan toi. Tuossa on SIDikin, eli DES4. Sitten se analysoi sen reitin ja kertoo, että onko tämä validi. Katsotaan, onko täällä joku, joka ei ole validi. Toi on validi. Toi on validi. No joskus se sanoo, että se ei ole ajantasainen reitti. Tämän hetken navigaatiodata ja sitten vaan silleen, että okei, no otetaan joku toinen. Mutta tuossa olisi meidän reitti.
Ja sitten kun on valittu reitti, kaikki mitä te kaipaa, niin sitten vaan generate OFP. Ja näppärää tässä on se, sitten kun se on tehnyt tämän, tämä on tosiaan ilmainen palvelu, mutta voi lahjoittaa rahaa. Mä oon suunnitellut, että seuraavaksi kun mulla on vähän rahaa, niin mä heitän tuonne kympin tai jotain sellaista, koska tämä on ihan törkeän näppärä ja loistava resurssi. Niin se antaa meille tällaisen. Kertoo meille, että meillä airtime, eli se itse lentoaika on 5 tuntia 44 minuuttia. Siksi mä en oikeasti striimaa tällaista lentoa, enkä mä tämmöisiä lentoja jaksa kauheasti niin kuin muutenkaan lennille. Kertoo meille polttoaineen määrä, mitä tulee mukaan ja muuta. Mutta sitten mennään varsinaiseen lentosuunnitelmaan. Ja täällä se generoi meille matkustajamäärän, 171 matkustajaa 180 paikassa. Virgin America on halpa lentoyhtiö, joten se on logista, että se on aika täynnä. Sitten se kertoo, että kuinka paljon painoa tulee niistä matkustajista ja niiden tosta, matkalaukuista. Ja sitten se kertoo, että kuinka paljon meidän zero fuel weightin tulisi olla. Eli sitten me vaan säädetään siitä lentokoneesta, että meillä on sen verran porukkaa ja kamaa mukana, että toi luku on oikea. Se ei aina välttämättä ole ihan toi, koska se, kuinka paljon joku lisäosakone olettaa, että jengi painaa, niin saattaa olla vähän eri. Sitten täällä on meidän polttoainemäärä. Joitkut lisäosakoneet ottaa niin kuin nämä kaikki ihan erikseen, että se haluaa tietää, että mikä määrä polttoainetta on, tarvitaan mihinkin, niin se on näppärä ottaa ihan vaan tosta. Mutta sitten jos se kysyy vaan, että kuinka paljon polttoainetta, niin se on tossa se luku. Tuon verran polttoainetta mukaan. Ja sitten päästään siihen, että tässä on oikeastaan, tällä alueella on kaikki se, mitä me tarvitaan tietää sen lentotietokoneen ohjaamiseen. Jos se tukee Airwayta, jos se tukee SIDE ja Starea. Eli me lähdetään IFK:lta, meidän lähtö kiitorata on 04 left. Meidän SIDI, eli Standard Instrument Departure, on DIS-4. Ja siitä meidän poistumispaikka on Condor. Sen jälkeen on Airwayta J-60, jonka poistumiskohta on IOV. Sen jälkeen lentoreitti J-10, jonka poistumiskohta on OBH, sitten J-100, jonka poistumiskohta on BCE, ja sitten J-60, jonka poistumiskohta on HEC, ja sitten me ollaankin jo Starissa, eli Standard Arrival, ja sitten meidän laskeutumistie. Ja tosiaan ensin se, että mitä mä käytän tällä hetkellä, Navigraph Charts. Joten mä tykkään katsoa, että mitä käytännössä meidän nousuun ja etenkin meidän lähestymiseen liittyy. Niin siihen me mennään KJFK. Se haluaa ladata ne ensin, ladataan vaan, koska ymmärrettävästi se ei lataa kaikkia maailman lentokenttäkarttoja lähtökohtaisesti. Ja sitten voidaan laittaa myöskin KLAX latautumaan. Niin täällä on muutama juttu, mitä mä katon. Odotetaan, että installation completed. Voidaan mennä katsoa KJFK. No, että täällä nähdään kaikki taksireitit. Ja sitten me voidaan vilastaa tässä, että okei, minkä se antoi meille lähtö? Radax on 4 left. Se on toi. Onko siinä mitään järkeä? Joo, näyttäisi olevan. Kyllä tuosta pääsee lähteä. Joten se on ihan fine. Ainakin tässä vaiheessa. Myös voi sitten Atissista kuunnella, että onko se, mikä on olisi oikeasti käytössä. Ja sitten voidaan vaihtaa vielä lennosta se meidän lähtökiitorata. Niin tehdään oikeastikin, koska se riippuu tuulesta ja liikenteestä ja kaikesta, mitä oikeasti sitten käytetään. Sitten DIS-4 on meidän SID, eli Standard Instrument Departure. Ja se löytyy
tosta. Diis-nelonen, ai se olikin, löytyy tosta. Niin tästä me nähdään, että mitä Diis-nelonen käytännössä tarkoittaa. Me mennään Heeroon, Kurnliin, Kanderiin ja Towiniin. Ja täällä näkee korkeudet. 8000 jalkaa, 15000 jalkaa, 15000 jalkaa. Ne on niiden korkeusrajoitukset. Ja se lähtee tosta, eli me ollaan noustu tosta, me mennään Diisiin, ja sitten me lennetään tosta ja lähdetään kohti länttä. Joo, länttä. Se on se suunta. Ja sitten mä haluan katsoa, että meillä on River 3. Kolmonen on meidän lähestymis. Katsotaan Klaks. Ja etitään Starit. Ja se oli River 3. Löytyy tosta. Ja voidaan katsoa, että okei, mistäs me tullaan Riveriin. Me tullaan, tuolla on se kiitorata, niin me tullaan mistäs päin me tullaan? Se näkyy täältä. HEC on meidän edellinen piste, eli me tullaan tuolta. Dypso. Ja sitten nähdään tosta, meillä on 17 000 jalkaa. 8000 jalkaa, 8000 jalkaa, 8000 jalkaa, ja sitten tuossa kohtaa me siirrytään jo meidän lopulliseen lähestymiseen, ja meidän rata oli 07 right. Ja sitten me nähdään, että sitten me tullaan Timse 2600, ja sitten otetaan ILS log, ja se on siinä. Okei, mä myöskin tykkään katsoa sitä, että no mitä jos se vaihtuu. Niin sitten voi vähän tutkia näitä lähestymiskarttoja, että okei, jos me vaihdetaan kiitorataa, niin mistä asti meidän täytyy muuttaa meidän lentosuunnitelma. Ne on niitä juttuja, jotka usein johtaa mulla siihen, että meillä tulee meidän patentoitua sähläystä, joka kuuluu mun brändiin, mutta johon mä alan olla vähän itse kyllästynyt. Lähestymisessä on niin paljon puuhaa, että joskus mä katson vähän kateellisena niille, jotka tekee näitä shared cockpit-videoita, kun sit on kaksi pilottia lentämässä samaa konetta. Mutta tää maksaa. Jos haluat tehdä saman ilmaiseksi, niin sä pystyt tekemään, yksi syy miksi mä otin jenkilennon, oli se, että sä pystyt tekemään sen ilmaiseksi jenkeissä. Hetkinen, missä se on mun... Niin mä otin pois sen, kun mulla on noi kartat. Sky Vector on sivusto, josta löytyy ilmaiseksi saatavilla olevat lentokartat. Tätä voi myös käyttää lentosuunnitteluun, mutta mä oon käyttänyt mieluummin Simbriefiä, se antaa enemmän informaatiota. Täältä voi ottaa, siis mä en ota chart, vaan mä otan KJFK. John Kennedy International, mä painan infoa. Ja tuolta löytyy heti toi lentokenttäkartta. Tää onnistuu Jenkeissä sen takia, että Jenkeissä kaikki liittovaltion tuottamat materiaalit on pakko olla ilmasjakelussa. Joten täältä me voidaan katsoa meidän, täällä on departure procedure, ja me oltiin these four, ja siinä on meillä sama kartta. Näyttää erilaiselta, koska nämä on eri palvelun tuottamia nämä kartat, mutta niissä on ihan sama informaatio. Tuolta lähdetään Diis, Heero, Kurn, Kander, Towin. Ihan sama informaatio, kun oli täällä vaan vähän erinäköisessä. KJFK. Kun täällä oli ihan sama informaatio, vaan vähän erinäköisessä kartassa, mutta siellä on ihan samat jutut samassa järjestyksessä. Mulle kesti hetken aikaa opetella lukea näitä karttoja, koska mä olin tottunut lukemaan näitä karttoja. Jenkeissä pystyy lentämään
karttojen ja kaiken muun informaation kanssa ilman, että siinä maksaa ylimääräistä. Ainoa mikä siinä on, että nämä on aina viimeisimpien navigaatioinfojen mukana, tai mukaan, eli tässäkin lukee March 2017. Niin 17 oli tämä ekakin, ei 7. Ja ne välillä muuttuu, että silloin kun mä teen vanhan datan mukaan, loin täällä noita infoja, niin ne ei aina sitten vastannutkaan ihan täysin täällä olevaa. Mutta yleensä ne kyllä löytyi ja niistä selvisi ihan hyvin. Myöskin, mikä on kiva Simbriefissä, niin täältä voi ladata suoraan nämä flight planit vaikka FS10, Explainille tai sitten jopa suosittujen lisäosakoneiden lentotietokoneille suoraan. Mutta yleensä mä ohjelmoin niitä, koska siinä pystyy sitten tekemään vielä viime hetken säätöjä ja muutenkin siitä saa. Mä vaan tykkään tehdä sen itse, vaikka se ei itse asiassa välttämättä ole kaikissa tilanteissa ihan realistista, koska esimerkiksi firmat, just jos mä oon joku Virgin America, niin kyllähän ne lentää tätä joka päivä, niin kyllähän niillä on valmiit reitit, jotka ne vaan lataa sieltä mukaansa, mutta no, mä oon tehnyt tota aika paljon käsin. Ja siinä se oikeastaan on. Siinä on kaikki se informaatio. Sitten mitä mä etin, katon täällä, tuolla on transition altitude. Se on hyvä tietää, koska se vaikuttaa proseduureihin jonkun verran. Sitten täältä näkee kaikki noi lentokentän navigaatiokoodit, ATIS. Aina ne ei toimi simulaattorista syystä tai toisesta. Ja se voi olla siinä, että koska tämä on se uusin data, silloin kun simulaattori on tehty, niin siellä on ollut eri taajuudet ja nyt ne on vanhentuneet taajuudet, niin se täytyy vilkaista simulaattorin omista datoista, että hei, mikä se on se ATISin taajuus nyt tässä. Ne on niitä sellaisia pieniä epärealistisuuksia, mitä nyt näissä on. Ja mitä muuta tekee? No tässä tapauksessa, koska mä lennän A320, niin mä lennän FS10, koska siinä mulla on, joten mä etin Aerosoft A320 Virgin America livery. Ja sit luultavasti sieltä heti ensimmäisenä pamahtaa, että hei, tossa on sulla paintit, niin saat ton näköisen koneen. Ja sit jos mä lentäisin X-Planeista, niin mä myöskin etsisin, että mä haluan tuo JFK Scenery X-Plane. Ja pam, se löytyy tosta ja sit mä asennan noin. Niin saa realistisen. Kaikkiin kenttiin ei löydy noita suoraan. FS10:ssähän on oletuksella jo rakennettu jonkinlaiset lentokentät, mutta X-Planeissa, jos sä et lataa näitä, niin siinä on kyllä ne kaikki taksitiet ja kiitoradat kyllä, mutta se ei tee ne rakennukset ja muut puuttuu. Ja sit voi tietysti katsoa, että kuinka uusia tai vanhoja, koska joistakin suosituimmista lentokentistäkin on varmasti monia versioita, ja sitten tietysti tietenkin näistä on myös maksettuja versioita, mutta mä en maksa lentokenttämaisemista, en. Ne on parikymppiä per läjäys, niin mä en ole valmis maksaa 40 siitä, että mä voin että tuolla esimerkiksi on John F. Kennedy International, niin 14.95. En mä maksa siitä niin paljon, vaikka noin ovatkin ihan hienoja ja tehty varmasti hyvin, niin ei se silmäkarkki ole mulle niin tärkeää. Mutta jos se on tärkeää, niin voi tehdä sitäkin. Mutta tää on se proseduuri, mitä mä katon ennen kuin mä lennän. Simbriefissä laitan tai teen lentosuunnitelman. Ja sitten jos siinä on esimerkiksi, että mä katon, että 04 leftissä ei mitään järkeä, niin sitten mä voin vaihtaa sen vielä silleen, että mä menen tuonne edit flight ja sitten mä voin säätää. Meillä on passengers on auto, mutta ne voi myös valita ihan käsin, että kuinka monta passengeria haluaa millekin, jos haluaa jotain spesifiä.
Mutta joo, tämmönen on mun pre-flight proseduurini silloin, kun lennän simulaattorilla. Ja toivottavasti tämä vähän valaisi asiaa, koska tosiaan mä en kauhean usein noita karttoja ja lentosuunnitelmia ja muita pysty näkemään. Ja jos itse olet lentosimulaattoriharrastaja, joka ei ole vielä ihan tällä tasolla, niin toivottavasti tästä oli jotain apua, koska mulla on kestänyt aika monta vuotta päästä niin pitkälle, että mä oon niin kuin toisten ihmisten striimeistä ja muista opetellut näitä resursseja ja näitä judeemejä, että ai tämmöistäkin voi tehdä, ja tällaistakin voi tehdä, ja tälleen se tekee realistisempaa settiä, niin te ehkä pääsitte sitten vähän pienemmällä, kun tulee näinkin valmista tavaraa. Mutta toivottavasti tässä oli hyötyä, ja ensi viikolla striimataan lisää lentoja, jotka olen generoinut ja suunnitellut tällä metodilla.